Peppa. Ecco. Cosa fa? Ma perché tanto si chiama la metà? Aia. Ma quella è mai di Maija, me vakoillaan sua. Mitä Maija, mitä olis ylhäältä alas ja takas ylös? Tästä näin niin alas. Oh my god. Käännös. Maija. Mä taisin saada vielä mustelma. Mustelma? Joo. Hei, katso, mä sain mustelma tänne. Onko se hyvä uutinen? En mä tiedä, että kato on meni. Vakoillaan tuo Maija. Anneli! Ja tästä ja alas ja sitten takas ylös. Joo, hyvä joo. Tohon noin mustalle. Tän yhte... Ei, tästä näin. Tai okei. Okay. Maija, varaa säilö taas. Takas ylös. Takas ylös sieltä. Mä hyppään sun päälle. Et sä kehaa kattomas parasta. Eka! Oh my god, se tippu! Maija! Sä olit viimeinen!